Lauantai askareita. Kyllä. Niin. Pää pois. Tsera. Pois. Ota vaikka hännästäkin. Päällä. Vähä. Ei kiinnosta enää. Vähän otti väärästä paikkaa kiinni. No. Noin. Seuraava letku. Näitähän meillä riittää. Siinä on meidän vanha Grand Oldman. Katolla. Miksi ei nouse? Miksi siinä? Ui kamala. Veltto sen tässä sakurista. Veltto on nyt 18. 18. Ehkä jotain. Eli hän on meille 2007 kesällä tullut ja silloin hän oli jotain. Sellainen. Näitähän meillä riittää. Iu. Siinä meillä on Helena rottakäärme, joka luulee olevansa puupyyttoni. Tykkää ruokailla tuossa puussa. Täällä vietää häntää ja toinen syö puolta väliin. Sitten siinä on Iltalehden lööpeissäkin ollut, ei siis tämä samainen eläin, mutta näitä kauheita myrkkyeläimiä, mitä ihmisillä on kotona. Siinä on meillä tarantella äärimmäisen vaarallinen, äärimmäisen myrkyllinen eläin. Niinpä niin. Mitähän muuta täältä löytyy? Sitten täällä on tällä Zero. Tääkin on äärimmäisen myrkyllinen ja vaarallinen. Purja niin mä oon perhana. Nipsu se tuolla, niin tuo se vasta vaarallinen onkin. Täällä on meidän nuoremmat pötköt. Kumpi oli kumpi? Pansi. Pansi, niin oli. Niillä on toinen syönyt ja toisella jalat vielä vetänyt. Ja häntä. Sitten
No, jos minä nostan sen sulle sieltä. Hänen se kato nakkasi. Hänen nakkaa uudestaan. Onneksi minä en ottanut se sanoa elinikäiset raunat. Se vaan tökkäs. Nonni. Missä sinä olet? Siellä on pää. Aika lämmin tuolla. Siellä pitääkin varas olla vähän lämpiä. No? Koti. Sinnehän meni takaisin kotiin. Noin. Tuolla on sit yksi hysteerinen eläinhoitaja, kun käärme kuolema puree, vaikka se vaan tökkii kuonolla. Pikkasen. Tuolla on sit yksi asukas, mutta hän on jossain nyt Jemeksissä. Sellaista. Nonni, näihin kuviin, näihin tunnun. Voi sitä lauantaita viettää tälleenkin. Töttörö. Ei. Siellä sitä vedetään. Tuossa tätä banaania ja nää vetää käärmettä poskeen. Käärmettä poskeen. Ei kun siis hiirtä. Tai siis käärmeet vetää hiirtä poskeen, niin sanotusti. Tai banaania. Hiiribanaania. No kaikille tiedoksi sitten, niin tämän videon kuvauksessa ei vahingoitettu yhtään hiirtä. Eli nämä hiiret olivat jo siirtyneet paremmille juustomaille. Nyt meille tulee filmitähti. Konsilla, chinchilla. Sellaista. Eli kyseessä on täysin luomu- ja pakastehiiriä. Ja taas chinchilla konsilla menee sen. Nipsu hei. Nipsu. Katossa. Elikkä siinä on Veltto, meidän Grand Old Man, niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, että täällä on Juonio. Toista nimeä en viitsi tässä mainita, mutta sitten se yksi boksi, mikä tuossa näytettiin, missä ei näkynyt ketään, siellä on hänen kyseisen madon jälkeläinen. Ja näin poispäin. Mutta nyt jos otetaan uudestaan näihin kuviin ja näihin puutarhaletkutunnelmiin. Hei hei. Haluatko sieltä?